Hello everybody, today we are playing Roblox game. Mihin mun pitää mennä? En mä tiedä. Oh, kuka tää on? What? Kuka tää on? Se tappaa sen. Kuoliks Naska? No niin, mennään kaikki yhdessä. Okei. Mä sain kolikon. Ei se tulee! Oho, mistä toi tuli? Missä olet? Joo. En mä tiedä, ne sai nurkas. Shit, mä näin just äsken. Shit, mä kuolin. Mikä toi on? Shit, bro. Onks toi Baby Boss? Onks toi Eminem? Ei se tulee! Hitto. Mä lähden karkuun, mä oon nopea. LOL! Mä olen voi kuinka kaukan Helmistä. Oh my god, Helmi! Helmi! Täällä on Super Mario, joka hyökkäs mun kimppuun. Super Mario! Shit, mä pääsin karkuun! Mikä tää on? Mä kuolin. Kuka jos keksii tehdä tällaiseen peliin? Joku tosi nerokas. Oh my god! Mä sain uuden kuva! Vittu se tulee. Mä otin jonkun rahaa äsken. Ei! Mä pääsin Safe Zoneen, Helmi! Mä olen Safe Zonessa! Mikä? Mä pääsin tällaiseen paikkaan, jossa ei oo hirviöitä. Mä olen ihan mestari tässä pelissä. Oh no! Se paikka ei kai kauan kestä. Helmi! Mä kävelin tuolla laska varmaan ainakin 10 metriä niinku. Mä olen kauhea pitkältä tätä. Mä voin tätä ihan kohta. Missä tän peli idea on? Mä en tiedä. Ei! Access, young Lil D, super fly, bitch, I feel like I'm your daddy. Pretty nigga, close your eyes, you see my stack. Okei. Pistä nyt se musiikki pois, mä en jaksa kuunnella tota. Eat Pop Scroll Massive. Go! Massive! Okei, mä joinaan. Mingle Games pick up day through shop games. They earn total loading. No niin, missä sä oot? Mä oon tää frontman. No etkä oo. Miksi mä en oo siellä sisällä? Siellä on vielä toinen kierros menemässä. Okei, mä tuun vaihtaa tää peli. Let's quit! Let's quit! En! Onpa hieno fontti. Tää oli yksi ylimääräinen! Tää on ylimääräinen! Juokse! Juu, out! Hello! Tulkaanko tänne? Oho. Juuni, tule tänne, Juuni! Vittu! Kuka ei tullut mun roomiin?